jaksasin jotakin tehdä. Marlon Visa on väärällä kylässä. Nyt on Marlon Visa oikein. Voisiko joku peito? Tai tulisi sateenvarjon kanssa tähän sijoittaa. Suoritetaanpa ne aamutoimet. Niin kuin sanon, elikää kahtoko hirmu tarkkaan. Saattaa pikkusen pilata. Aamutoimet oli tehty. Nyt sä voit olla enää niin kuin nuorilla pojalla. Nyt se vähän alastaa tuo eturauhanen paino. Aamutoimet oli tehty. Kahviahan ja tukkia mitä halutaan. Kuuli jostakin puromarista huuat ja jätkät kumot kahville. Lähdetäänpä kahville menemään. Joo, ja sitten Mitä enää? Oota! Joo. Okei. Jätkälähän saattoi sinne kahville juostessa mennä vettä sappaaseen tai kumpaankin pahimmassa tapauksessa. Poistamme yhdestä sappasta ensin. Olisiko helpompi vai vaikeampi poistaa kummastakin saappaasta yhtä aikaa? Kokeile. Marlon Visa nyt paikalla. Perkkaas! Seuraavaksi haluan koittaa omaa horoskooppimerkkiäni. Mikä mahtaisi olla helpoin kokki jättää horoskooppimerkki? Mikä mahtaisi? Oho. Kalat oli varmaan tulossa tai vesiliä. Koittakaa arvata, mitä yritän näyttää. Eihän tämä mikään vaaka. En minä ole vielä yrittänyt. Älä on niin hätäinen. On se kyllä kumma, kun arvostellaan ei toinen vielä edes yrittää. Edelleen Marlon Visa, housut jalassa. Jos se oli vaaka, käsi ylös, kellä se on vaaka. Just siinä, pukunen nainen. Tulepa tuohon rantaan, niin minä hain, niin harjoitellaan vähän aikaa tänä porukkaa. Hän menipä halappa. Alahan tulla. No, vetit minut. No, tule. Ei minä ole niin paha, mitä minä näytän, se on paljon pahempi. No niin,
Uimataitoinen on huono, niin kuin tuossa Rami jo vähän mainitsi. Onko teistä kukaan nähnyt? Jätkä yrittää kuperkeikkaa tässä kuukaudessa. Ei ole nähnyt. Ettekä nää tänäkään päin. Ette nää tänäkään. Mutta kokeilen piruttani. Mitä minä kokeilen? Mitä minä kokeilen? Allessa on. Ei kun kupee. Miksi? Että puhuu. Sillä ei ole mitään tekemistä tämän tempun kanssa se hukkuminen ja varovasti. Ei. Minä teen sen mahdollisimman nopeasti, että ette kerkiä näkemään. Niin Marlo Viisa. Mikä? Jos niin vähällä pääsin, niin hyvin on mennyt. Mutta tämä perinnehattu, jos jäpi pinnalle, niin käy hakemassa. No niin, valmis oikein! Yes! Ensimmäisen kerran tälle kesälle onnistui ja viimeinen näytös käteen. Vieläkö se mennään uittamaan? Laitkohan se matka näin? Lähteekö tuohon puuta? Lähteehän se! Lähteehän se tuohon. Teki kupee. Eikö aika paikalla? Hyvä tasapaino. Niin muukin. Niin. Köli lähti pois taas. Tässä on aika pitkä.